Olen Jesse Luhtala, 30-vuotias Pohjanmaan kokoomuksen puheenjohtaja, yrittäjä ja toisen kauden valtuutettu Seinäjoelta. Yrittäjäperheessä kasvaneena tiedän, että kaikki lähtee suomalaista työstä. Ei ole hyvinvointia ilman ahkeria suomalaisia, jotka mahdollistavat kaiken sen hyvän, mitä meillä on nyt ja tulevaisuudessa. Minä haluan, että seuraavatkin sukupolvet saavat elää turvallisessa Suomessa, jossa on mahdollista tavoitella unelmiaan, käydä maailman parasta koulua ja luottaa siihen, että apua on saatavilla vaikeinakin hetkinä. On aika kääriä hihat ja ryhtyä töihin suunnan muuttamiseksi. Kestävää tulevaisuutta tehdään tässä ja nyt. Nyt on uusien päättäjien aika.